Hörppy oikein. Onks mä vähän? Et. En. Hei. Ajat sä hävitä tytölle, nyt otat siitä. Kato. Katon. Tommosia pieniä Se pilkkaa paloja. sua. Kato mäkin pystyn tuohon, siis joo. Mä pystyn nielasin, Sä otit että vähemmän. huomaa enää. Sä otit aika paljon vähemmän. Ai no. Nonni. Musta tuntuu, että Just niinku noin. hörppy ratkaisee tän. Mä nenä vuotaa ihan hirveesti. Ei kun muuta. Tässä on vessapaperi jossain, niin sä voit niistä Joo, mä haluun nenästä. niistä. Oi. Fuck. Pakas toi vessi. He's gonna die. Tää on niinku... He's so Valhalla dead. Death Juice. Tää on niinku Tabasco times 10, 20. Tää on 1000 kertaa Pohjanmaan tavasta. kautta. Tässä on erilainen maku kuin tässä. Mä voitin naisten sarjan. Niin voi. Meri voitit teidät Kyllä sä muut miehetkin voitit tietysti ihan silleen. Niin, mut me ollaankin niinku a single entity silleen, että ne Jee. toinen tekee me kaikki tehdään. Noniin, Ei mä me- otin tosta koska siis se on videon. niinku ekonomisempaa, että meidän ei kaikkien tarvitse suorittaa. Mä haluan vanistaa mun nenää, koska tää on minun. Koska niin tiedät. Koska mä voitin naisten